Ei näy sinua, Clemen, täällä. I can't see you. Mama sanoo tietävissä, mihin suuntaan mennä. Luuleeksi, että se on tuolla tornissa? En oikein usko. Missäköhän se liian? Se voi olla tuolla tornissa, en ole varma. Kun tuo nyt niin lähellä tuo moma, niin sitä ei välttämättä erota, vaikka. Kun tää on nyt tiimihommassa, on aina tämä huono puoli, että toisia pelaajia en löydä, kun se lähin tiimipelaaja on sitten niin lähellä, että se kompassi näyttää siihen. Tuo imettelee tuo momaa tuossa missä sinä olet, Clem? Where are you, Clem? Momma sinne ihmettelee, että miten tuonne torniin pääsisi, jos se olisi siellä se Clem. En oikein usko, että hän on siellä. Sanoo olevansa mainamassa. Missä? Se voi olla mainamassa missä tahansa täällä mapissa. Tuo sanoo, että mun pitää olla seuraavan kerran tiimissä Nikin ja Billin kanssa. Mutta mun pitää kuule mennä syömään tämän pelin jälkeen. Mutta sitten seuraavan kerran, kun nämä tapaan teidät tyypit. Me ollaan Spavnilla. Sinä et, Clemen, ole täällä Spavnilla. Jotain nyt pitäisi tehdä, kun tuo Clemen ei tänne tänne tulla. Olisi nyt momma tänne. Nyt se Clemen pitää ehtiä. I have to eat soon. Pitää syödä pian. Momma vaan sinä hyppi. No ei se siellä ole. Mennään. Minä lähden tänne etsimään. No ei tuosta mommasta nyt oikein saa selvä, kun se ei löydä mitään. Kysy, onko se siellä taivastukikohdassa tuolla Skypeississä. En oikein usko. Mutta en usko. Minä menen etsimään tältä metään suunnassa. Uskon, että se voisi olla siellä. No mom. Tässä. Momma, tässä minä annan sinulle näitä blokkeja. No. Äläs nyt juoksentele. Saat mennä itse kuule tarkistamaan näillä koplisblokkeilla. Mene kahtomaan. Minä etsin sitä Clemenia sillä aikaa. Katso, kun nyt saadaan etäisyyttä toisiimme, niin heti löytyy paremmin. Katso, jos Clemen tulee lähelle, niin se löytyy paremmin. Ja syödäänpäs ruokaa. Eli nyt tulisi Clemenin kota alkavan näkyä. Nyt, oi Clemen, 80 blokkia. No, en tiedä mitkä armorit sillä on pitää, joten pitää olla varovainen. Come my way, mama. Eli tuleepas tähän suuntaan, mama, tai head my way. No kuitenkin tulee nyt tänne mama, momma. Ja miten vaan. Juokse, momma, juokse. No kyselle, että missä me ollaan. No, Clemen, se on sinulle huono homma, jos me tullaan sua lähelle sille. Tarkoitus olisi lahata sinut, valitettavasti. Tulehan nyt mamma sieltä. En tiedä näkikö tuo mamma jotenpä leppäs tähän suuntaan tai head this way. No niin edespäin. Kuitenkin tuon suuntaan johda metsään. Forest. Ei ole forest, no ihan sama. Juoksen nyt vain. En minä selkään puhuta.
I don't backstab, eli minä en selkään puhuta. Ja nyt tuli kirjoitusvirheitä, vaan on ihan sama. Nyt ei kerkeä nyt oikein kunnolla kirjoittelemaan. Where are you, freak? Ihmetellään, missä tyyppi on. Jossain metsässä täällä on. Jossain täällä se on. To missä? Missä hän on? Mennään puuhun, sieltä näkee paremmin. Hyppy! Ja hyppy. Etsitään puiden kautta. Jaahas, missä Clement voisi olla? Meillä on aika varma, että Clement on jossain täällä metsässä. Sillä ainakin kompassi näytti, vaan tuolla creeperi oli lasin takana tuolla. En usko, että tuolla lasin takana se tyyppi kuitenkaan on. Sinne pääsee yhtä tiettyä reittiä tietyn verran matka. Missä hemskutissa se oot, Clem? Pysyppäs täällä, moma. Himskatin metsässähän se on. Tai seuraa minua pitkältä etäisyydeltä. Ihan miten vaan, moma, kunhan että huomaa sen Clementin tutkassa ennen kuin on liian myöhäistä. Niin on hyvä pitää vähän väliä. Jaahas. Missä se on se Clement? Missä on Clement? Missä on Clement? Missä on Clement? Clement, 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 Clementko. Se näkee. Näkeekö se meidät vai ei? Missä se on? Ei hyvä, jos se näkee meidät. Se ei ole ollenkaan hyvä, jos se näkee meidät. Se on laituri. Missä se Clement on? Uottakaas. Kännykkä soi tuolla, mutta missä se Clement nyt on? Missä on Clement? Missä on Clement? Mene sinne. Kämppatko sinä? Oi hitto vielä, siellä se oli! Oi saakeli, se ampui jousella. Kyllä se vähän tavallaan kamppasi. Behind, ei behind, no ihan sama, kyllä se älyvää. Ter, ei tre. No, kuitenkin alas nyt mennä. Kimppuu vaan, mamma. Kimppuu, mamma, kimppuu, mamma. No niin, valmiina. Oi, siellä se juoksee, siellä se Clement menee. Oi, nyt se mamma iski selkään. Joo, joo, ei se haittaa. Nyt Clement, kuole, kuole, kuole. Kuole, Clement. Ja oi, nyt. Yes, me voitettiin. Yes, me voitettiin. Nyt se kysyy, että kuka voitti. Puhelin soi jo 2 kertaa. Hitto vie. No entäs nyt? Mutta vain yksi voi voittaa. Totta. Nyt pitää saada tuo hengiltä. Mennäänpäs tänne. Me voitetaan tämä sitten, että meitä tapaa. Jos osuma. Kuole. Räiskitään pitkin mantuja. Räiskitään pitkin mantuja. Oi! Jes, se kuoli! Jes, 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 me voitettiin. Kiitos kun katsoitte ja se on moro!